sivulla 17 on nämä olennaisimmat kysymykset, mitä meidän pitää miettiä, että saa sen yrityksen toimimaan. Ja se kirjoitetaan auki tähän taulukkoon, eli mietitään asioita kysymysten kautta. Mietitään näitä mitä, kenelle ja miten. Lähdetään tekemään töitä sen eteen, että arvioidaan kannattavuutta sun yrityksessä ja aloitetaan se tietystä asiasta ensin, että me mietitään, että miten me voitaisiin tuote tai palvelu hinnoitella oikein. Ja saattaa se asiakas hakijakin No arvioitaan siihen kyllä siis, jos te käytte vaikkapa Uikon kylällä ja tuutte takaisin jossakin Uikon perukoilla mökkiä siivoamassa, niin sitä tulee äkkiä 30 lisää. Kirjanpito on äärimmäisen tärkeää, että sinne tulee ne menot ja tulot laitettua kaikki ylös. Ja varsinkin ne menopuolit. Kyllä ne tulotkin pitää sinne laittaa, mutta ne yleensä muistuu ja ne on helpompi muistaa, että paljon mä sain tuottoa. Ikkunoiden pesua, autojen pesua, kesämökkien ja autojen tai pyörien pesu. Sitten tärkeitä asiakkaita on ehkä tuttavat ja sukulaiset ja naapurit. Mutta sitten ihan ihmisiä siitä kylältä. Mitä teette seuraavaksi? No varmaan alkaa sitä tekemään sitä mainosta ja heitämään niitä ja silloin teemme. Te olette valmiina töihin, että markkinointi käytiin ja okei. Helmi Ainali. Elisa Laurila. Ikkunat hyvin. Ja mä oon tosi tyytyväinen tähän tyttöjen työn tulokseen täällä. Siistiä on tullut. Kiva juttu. Kiitos Helmi ja Elisa hyvästä työstä ja palataan asiaan tässä kisamittaalla. Kiitos.